Hyvää iltaa. Tervetuloa seuraamaan Mistä tänään leikattaisiin sarjaa. Kuten mä eilen sanoin, niin tänään voitaisiin vähän katsoa, että mitä tämä liberaalipuolueen leikataan reilusti lista oikein sisältää. Että mistä leikataan ilman, että kyykytetään köyhiä, saati odotetaan velkaa holtittomasti. Aloitetaan siis näillä vähän ehkä pienemmillä leikkauksilla tähän listaan, mutta eduskunta, heilläkin on paljon menoja. Eli valtioneuvoston piiristä ollaan tullut siis nämä puoluetuet tähän eduskunnan menoihin, ja ne puoluetuet on puolitettu. Eli sieltä tulee tämmöinen hyvä 9 miljoonan säästö. Lisäksi pistetään vähän kansanedustajat hommiin, koska hehän nyt saa siis nämä kulukorvaukset niin kuin verottomana, eikä niistä näytetä kuitteja. Niin nytten kuitit tulisi näyttää, ja silläkin arvioidaan olevan jo ton verran mukavaa säästöä. Sitten napsitaan pois tämmöiset niin kuin avustajatuet eduskuntaryhmille, tai tämmöinen vastaava eduskuntaryhmien ryhmäkanslioiden tukeminen, joka on 5 miljoonaa. Tämmöiset pois, ja pistetään ne siihen yhtenäiseen puoluetukeen suoraan. Mutta sitten on myös tämmöisiä hyviä juttuja, että esimerkiksi ulkopoliittinen instituutti, niin siltä ei leikata yhtään mitään. Sen toiminta on ihan tärkeää, kuten tuossa perustellaan. Sitten mennään tasavallan presidenttiin, jonka tämä leikkaus on ehkä lähinnä kosmeettinen, mutta se on symbolinen, sillä koska kaikki pitää osallistua tähän säästötalkoisiin. Etenkin kun palkkio on siis veroton ja palkkion suuruus ei näytä vaikuttavan halukkaiden hakeutumiseen tehtävään. Sitten valtioneuvoston kansliassa on tämmöisiä hankehumppia, kaikkien lemppareita, kuten vajaa miljoona menee vuonna 2022 siis Koiston muistomerkin suunnitteluun, sitten Teams-palveluiden ylläpitoon noin puoli miljoonaa siis, sekä Leo Mechlenin, mikä tää onkaan, mitäs kuulkaa lausua, niin arkistoaineiston digitalisointiin menee 1,2 miljoonaa euroa. Tämmöisiä on aika paljon vissiin ollut tuolla hankehumppien seassa. Sitten noi ministereiden erityisavustajien palkkaukset, niin niiden noi määrät on niin tuplaantunut lyhyessä ajassa, jotenka niiden palauttaminen tuohon niin alkuperäiseen malliin, niin siitä tulee tommonen 3 miljoonan säästö. Lisäksi valtiohan harjoittaa siis osakeostamista, eli osakehankinnosta kuluu siis 5,7 miljoonaa euroa, mutta se nyt ajetaan nolliin, koska valtion tehtäviin ei kuulu tavallisten yritysten rahoittaminen, omistaminen tai niihin sijoittaminen. Ja näistä omistuksista, jotka nyt on 30 miljardia euroa, niin luovutaan asteittain. Mutta sitten on myös näitä tärkeitä juttuja, kuten oikeuskanslerin virasto, sen toiminta, koska se on oleellinen toimija oikeusvaltioperiaatteen toteutumisen kannalta. Sen määrärahat pysyy ennallaan. Joten hei, miltä tämmöinen lista kuulostaisi? Onhan tämä nyt paljon parempi, mitä tämä meidän kokoomusjohtoinen hallitus pystyy tarjoamaan. Tämä on siis eka osa, ja lisää on tulossa myöhemmin, joten kannattaa pistää tämä tili seurantaan, koska mä tuun näyttämään lisää näitä hyviä esimerkkejä, mistä leikattavaa löytyisi paljon enemmän ja paremmin. Kiitos.